Eerikka Ravalandiasta, morjesta. Tervetuloa uuden esittelyvideon pariin. Tänään meillä on esittelyssä Hymerin B-Moner Comfort i600 White Line erikoismalli. Tässä autossa on 170 hevosvoimainen moottori, jonka jatkeena 9-vaihteinen automaattivaihteisto. Autosta löytyy myös Hymerin kehittämä superkevyt alusta, mikä lisää mukavuutta, ajodynamiikkaa ja kuormavaraa. Kurkataanpa tänne takatalliin. Lukitukset on keskuslukolla ja takatallista löytyy tilaa runsaasti. Täällä on myös kuormauslenkkejä ja kantavuutta 3,5 kiloa. Sinne mahtuu tavaraa pitempäänkin reissua varten ja tarvittaessa vaikka polkupyörä. No niin, tästä auton keulasta löytyy mahtavan kokoinen L-istuinryhmä. Apumiehen ja kuljettajan penkit on kääntyviä. Tähän saa mukavat tilat ja aikaa mahtuu viettämään tarvittaessa isommallakin porukalla. Keittiö on mukavan kokoinen L-mallin keittiö. Kaikki laatikostot on meillä soft close -toiminnolla. Lisäksi keittiöstä löytyy 3-polttimoinen liesi ja reilun kokoinen jääkaapi pakastin yhdistelmä. Säilytystilaa on myös mukavasti. Keittiön vastakkaiselta puolelta löytyy valoisa ja tilavan kokoinen WC ja suihkuyhdistelmä. No niin, ohjaamon päälle laskeutuu tilava pari vuoden. Ei haittaa, vaikka täällä ollaan nukkumassa, niin istuinryhmä jää silti vielä meillä käyttöön illanviettoon. Takaosasta löytyy mahtavan kokoinen erillisvuode. Tän saa tarvittaessa lisävarusteena yhdistettyä koko leveäksi. Säilytys- ja kaappitila on takana myös mukavasti. No joo, auton sisätiloista vielä sen verran. Autosta löytyy Trumaticin ilmakeskus lämmitys. Sen lisäksi täällä on tilava tuplapohja. Kaikki auton tekniikka, akut, vesisäiliöt ynnä muut löytyy täältä. Näihin pääsee helposti käsiksi täältä auton sisätiloista luukkujen kautta. Tämä tyylikäs auto soveltuu tilojensa puitteissa tarvittaessa aktiiviselle lapsiperheelle, mutta myös luksusta kaipaaville pariskunnille. Tämän ja lähes 300 muuta ajoneuvoa löydät osoitteesta caravanlandia.fi. Tervetuloa kaupoille!